parikelkkailijoiden Reijo Yläojan puoli. Toisena tänään luokassa yksi sijoituspiste vähemmän, hän on Kai Kuikunen. Ja lopun viimein tuo veteraaniluokan taisto meni aika tiukaksi. Yksi sijoituspiste erottaa myös ykkösen ja kakkosen ja ensimmäinen on Varkauden Mika Gustafsson. Pelimies! Parempi kuin sä ryssit jo. Ei näytä näin. Veteraaniluokan 3 parasta. Varo sulla jalka takana. Ja vetskuttua sakella. Siirrymme Pööneihin. 1600 luokka. Siinä kolmanneksi 12 sijoituspisteellä Polaris ja Markku Manninen. Seitsemän sijoituspistettä sai tämän vuoden kelkkakonkurssa P600-luokan kakkonen. Hän on Hämeen saparikelkkailijoiden Hasse Mäkitalo. All I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind, I can never get enough. And every time I step up in the building, everybody hands go up. And they stay there, and they say yeah, and they say there. Cause all I do is win, win, win. And if you going in, put your hands in the air, make them stay there. Ludacris. Ja hienon voiton tänä vuonna Myöneissä nappasi 3 sijoituspisteellä Lynx-kuljettaja Janne Pulkkinen. Janne! Mikä se oli? Mistä tiiät? Toivotti nyt muuta. Ai mä oon Törkeä. kuulin vähän. Kolme nopeinta. Janne, Hasse ja Markku. Jos ei Hassella tuon anturanssin avulla tänään käy flaksi, niin sitten on jossain vikana. Seuraava luokka, C-luokka. Osallistui Roope Leppänen. Muutamalla sijoituspisteellä Roope pesi kaiken kaikkiaan 7 sijoituspistettä, niin ikään skiidukuljettaja Matias Herttönen. Ja C-luokan kohtalaiseen reiluun voittoon ajoi herra, joka kuulemma melkein pääsi juuri pääsi maaliin tuossa snowcrossissa, koska laakeri oli aika heikossa hapessa jossain kohtaa kelkkaa. C-luokan voittaja tänä vuonna on 4 sijoituspisteellä Mikkelin moottorikerhon Ville Varis. Sopiiko vaan tuli hyvin kuumi? On tavoitelta. Hyvä Vilkku! Hyvä Ville! Kiitos. Hyvä yleisö, 2011 kelkkakonkurssin C-luokan 3 nopeinta. Ville Varis, Matias Herttönen ja Roope Leppänen. Ja heille myös tuotepalkinnot. Luokka B.
suuren suurta osanottajamäärää tänä vuonna, mutta sielläkin parhaimmista saatiin selville. Bronssille 10 sijoituspisteellä Lynx-kuljettaja Pasi Kurkela. Kaikille. Ja sen voi luvata, että tänä vuonna meni sen verran hyvin nämä touhut, että ensi vuonna kumppi tulee takaisin isompana kuin koskaan. Kiitos Rooli Pirinen ja sitten me siirrymme viralliseen kumppu-palkitsemiseen. Palkintojen lisäksi 3 parhaalle luvassa myös shekkejä. Ja kun homma saadaan Orknun kiinni, niin otetaan nämä 3 parasta tänne lavalle ja tiedoksi kuulkaa tuolta sivun kautta sitten. Että toki jos tuosta haluaa hypätä, niin sekin on mahdollista. Pirinen ei tehnyt sitä. King Snow Circus 2011 17 kelkkakumppu-titteli. Siitä kilpailtiin 3 lajissa, kuten aikaisemminkin. Tapahtuma meni erittäin hyvin. Ensiapujoukolta tuli viestiä, että kaikki on kunnossa. Ja shekin, jonka arvo on 500 €, saa Pieti Puhakko. Pieti Puhakka on tämän vuoden 3. kelkkakumppu, jos näin voidaan sanoa. Kakkoseksi tämän vuoden kilpailussa 10 sijoituspisteellä Arctic-kuljettaja Risto Juujärvi. Risto sekissä lukee 1000 € ja kohtalaisen rouva ja palkinto kotiin vietäväksi. Terviä, mitä tuo selostajakollega Totti Raitila käytti silloin jotain vastaavaa, mutta kyllä voidaan sanoa, että tämän vuoden kelkkakumpun suoritus oli koko viikonlopun aikana juuri sitä, mitä Totti käytti. Ykkönen lukee sarakkeissa. Vuoden 2011 kelkkakumppu Jussi Honka! Ja Jussille pokaalin lisäksi kannetaan 500 € sekki. Ja Jussi Honka. Kuvia saa varmaan ottaa tuolla seuraavana jatkolla sitten tänään ja tämän illan aikana tällä kohdalla. Noisebreakers-orkesteri aloittaa, niin pojan ylitettävänä vielä. Onneksi olkoon vielä kerralla Jussi Honka, Risto Juujärvi ja Pieti Puhakka. Ja jokaisesta luokasta sijoitukset 4-10 palkitaan ja nuo muistolaatat sekä suotepalkinnon voi tulla tuolta outamaan yleisestä lavalle päin katsottuna vasemmasta kulmasta, sieltä saa. Ja mennään juniori tietysti ensimmäisenä, 4. Roy Kyläalapuori, 5. Rami Kemppe, 6. Kalle Saarelainen, 7. Juuso Jukkara ja 8. Pietu Kolvinen, joka on noutamassa tuolta